Mä ajattelin nytten kuvailla vähän ton Voten ratsujuttuja. Sehän siis tosiaan kun kääntyy nyt 3-vuotiaaksi, niin sillä voisi tänä vuonna aloittaa sitten kevyesti noita ratsasteluhommia. Mutta alkuvuodesta se oli niin semmonen kasvuvaiheeltaan hyvin epätasapainoinen, että ei sitten viitytty ruveta ainakaan heti alkuvuodesta tekemään sen kanssa mitään selkään nousujuttujakaan. Mutta nyt tässä kevään korvalla ollaan sitten vähän alettu nousee selkää ja mä oon siellä muutaman kerran käynyt istumassa. Ja onhan sillä nyt pisimmillään ratsastettu käyntiä ihan 100 metriä. Kyllä, 100 metriä on kävelty. Eli ainakin 3 minuuttia ollaan oltu selässä. Ja silleen, niin ajattelin nyt kuvailla sitten tänään, kun teen sillä juurikin tällaista vastaavaa harjoittelua. Eli sen kanssa nyt ei mikään kiire oo tosiaankaan alkaa sitä varsinaisesti ratsastamaan. Tarkoitus olisi, että mä ehkä kesällä otan sillä sitten sen verran harjoituksia, että saadaan sille sisään ajettua käyntiravio ja laukka. Mutta sen enempää sitä ei kyllä ratsastaa vielä tässä 3-vuotiaana, että saa kasvaa enemmänkin sinne 4-vuotiaaksi asti. Jos näyttää kasvuvaihe hurjalta, niin sitten vielä 5-vuotiaaksi ei ole mikään kiire sen kanssa. Mutta nyt tässä ennen kesää olisi tarkoitus just, että tehdään tutuksi tää selkään nouseminen ja se, että se ihminen siellä istuskelee siellä kyyvissä ja vähän käpsytellään tuossa pihatiellä. Meillähän on sikäli hyvä tilanne, että mä oon sillä niin paljon ajanut, että sehän siis kääntyy oikein hyvin ohjalla ja se pysähtyy ja se lähtee liikkeelle täysin ääniavuilla. Ja silloin on hirveän tuttua se, että se lähtee pihasta töihin ja tulee pihasta pois töistä ja silleen, että siinä ei oikeastaan ole niin mitään muuta kuin, että siellä ollaan tällä kertaa selässä. Ja lisäksi on ollut mulla tosiaan niin käsihevosena, kun mä oon muita hevosia ratsastanut, niin se on tottunut myös siihen, että se ihminen on siellä ylhäällä ja mä sieltä muiden hevosten selästä on sitä silitellyt ja rapsutellut ja antanut kaikkia samoja ääniapuja kuin mitä muut on sitten tehnyt, niin se on sille tosi semmoista tuttua muuten kaikki. Ainoa ero siinä on, että sen itsensä selässä on nyt ihminen, että siinä on sinänsä ihan mukava pohja valmiiksi tehtynä, niin katsotaan nyt miten meille käy. Lähdetään siis 6. kerran ikinä tuohon noin. Kävellään ton suoran päähän ja takaisin. Se on ollut meidän vakioharjoittelulenkki. Ihan silloin jo ajo-opetusvaiheessa niin tää oli meidän harjoitussuora. Käveltiin tonne ja käveltiin takaisin. Niin me ollaan pidetty se sama harjoitus tuttuna, että kävellään tonne ja kävellään takaisin. Niin. Nyt mä menen sit vaan selkään ja katsotaan miten meidän käy. Harjoitellaan ihan vaan kävelyä ihmisen kanssa. Ja on ihan helvetin kivaa liikkua täällä kumisaappaat jalassa. Mutta kullan muru on siellä jo oottamassa. Se tulee aina oottamaan. Se aina näkee, että kohta päästään. Ja sitten se tulee heti portille, että joko voitais mennä. Moi! Lähdetäänkö hommiin? Lähdetään hommiin. Käynti. Hyvä. Käynti. Hyvä. Taakse. Hyvin. Taitava kakara. Taitava. Ja käyntiin. Hienosti. Fiksu olet. No ne on ne mun jalat siellä. Joo, ne on ne jalat. Hyvä. Käyntiin. Hyvä. Käyntiin.
Käyntiin. Hyvä. Hyvin. Hieno varsa. Taitavasti. Käyntiin. Ei koiran luo. Ei. Tonne päin. Tänne päin. Hyvä. Käyntiin. Ja koira. Joo, et sä voi mennä koiran kanssa. Hyvä. Tonne päin. Hyvä. Noin. Käytiin kävelemässä toi piha suora. Ja sehän meni just niinku ajattelinkin, että se menee, että se vaan lompsi. On se paha, on se hurja. Kyllä ne 3-vuotiaat on, ne on pahoja poikia, jumalautii. Ei vaan Vote oikeesti, se on tosi selväpäinen ja onhan sillä hirveän hyvä pohja alla, että fiksu poika. Siinä se lyllertää, vähän ihmettelee ja sitten sanoo, että menee, kävele vaan, niin sitten se kävelee ja näin. Noinkin hurjia tämmösiä harjoituspätkiä me tehdään nyt tässä kevään mittaan ja katsellaan kesemällä sitten sitä niinku varsinaista ratsutushommaa, mutta hyvällä mallillahan tuo, että selkään saa nousta ihan rauhassa ja vermeistä se ei sano mitään ja sitten kun vaan sanoo, että lähdetään kävelemään, niin kyllä se kävelee. Se on oikein hyvä ala. Ja sitten mä menisin ottaa mökkiksen tässä kentälle hommiin. Mutta sitten sillä puuttuukin takakenkä, niin käypi etsimässä sitä. Ja sehän tuolla touhua mökkismäisiä vain mökkisjutut. Yäk. Se juo kuravettä. Kannattaa ostaa semmonen kallis lämmitettävä vesiaste ja pitää hevosilla aina raikasta mukavaa täydellisessä lämpötilassa olevaa vettä, niin sitten ne voi juoda täällä pihalla kuralammikosta. No, etsitään kenkä ja pistetään jalkaan. Jahas, ja kakkosen takakenkää olisi tarjolla. Terve mökkis. Sulla taitaa puuttua toinen takakenkä. Lähdetään pistää paikalleen. Hienoa. Ja siellä on popo kiinni. Hyvä. Lähdetään töihin. Noin, nyt olisi mökkis ratsasteltu. Mulla oli tarkoitus tehdä sille ihan kunnon koulutreeni, mutta
toi kentän pohja ei ollut ihan hirveän häävissä kunnossa, että siellä oli aika raskas pohja ja vähän semmonen pikkusen ehkä epätasainen, niin mökkiksen oli vähän semmonen työläs liikkua siellä, niin tehtiin sitten vaan ihan perusaskelajit. Jumppailtiin vähän niinkö hankitreenityyppisesti. Ja mökkis oli ihan ok. Ei paras mahdollinen, mutta ei mikään huonokaan. Varmaan pohja vaikutti jonkin verran siihen, että se nyt ei ehkä ihan semmonen tasapainoisin ollut ratsastaa, mitä se yleensä on, mutta ihan jees. Nyt se syö tossa herkkuvesiä ja sit mun pitäis ratsastaa vielä toi isse. Meinasin senkin käydä tuolla kentällä vaan jumppailee tolleen hankityyppisesti. Noin. Nyt olisi viimeinenkin oma tälle päivää liikutettu. Issen kanssa tehtiin ihan samaan tyyliin, vähän semmoista hankijumppaa tuolla kentällä niin kuin mökkiksenkin kanssa. Se on vähän semmonen dieselmalli. Sitä ei kiinnosta mennä kentällä yhtään. Niin me aika vähän käydään sitten kentällä sen takia, koska se viihtyy enemmän maastossa ja tykkää ajohommista ja maastoesteistä ja kaikesta semmoista. Kaikesta muusta paitsi kouluratsastuksesta. Niin, mä oon viimeksi tainnut ratsastaa Issen kentällä varmaan kuukausi sitten. Maastossa se tykkää tehdä koulutreenejä. Niin, me ollaan tehty sitten enemmän niitä siellä, koska siellä se tykkää siitä. Niin, en mä tiedä miksi mä kiusaisin sitä tuolla kentällä huvikseni. Mutta tänään käytiin vähän jumppaamassa, ettei ihan pääse unohtumaan sekään homma. Vähän se oli taas alkuun semmonen diiseli. Ei ihan hirveän innokkaasti hän lähtenyt polkemaan töppöstä toisen eteen, mutta loppua päin aika hyvin sitten löytyi sitä motivaatiotakin. Mulla vaan tietenkin kaatui sitten kamera silleen tuulessa silleen ja siihen loppui meidän videokuvaus. Mut muuta ihan jees. Nyt mä vien sen tonne tarhaan noitten muiden kanssa. Ja sitten mä jakelen niille vielä päiväheiniä ja ne saa jatkaa niiden elämätään tuolla keskellä.